Me kaikki kuolemme ennemmin tai myöhemmin. Useimmat meistä haluaa varmasti kuolla rauhallisesti, kivuttomasti ja läheistensä ympäröimänä. Aina näin ei kuitenkaan valitettavasti käy. Ei varmaan tule kenellekään yllätyksenä, että monet kivuliaimmista kuolemista on ihminen aiheuttanut toiselle ihmiselle. Kuolemaan liittyy vielä myös se tosiseikka, että kukaan ei ole jälkeenpäin tullut kertomaan, että kuinka kivulias tai tuskainen se kuolema oli. Tässä valossa tääkään video tai tiede ylipäätänsä ei pysty antamaan lopullista vastausta siihen, että kuinka kivulias se kuolema lopulta oli. Kipu on myös hyvin tämmöinen subjektiivinen kokemus. Mainitaan alkuun vielä se tosi seikka, että vaikka tällä videolla käsitellään kuolemaa, niin tämän videon esitystapa ei sisällä väkivaltaista kuvitusta tai kuvailua. Moikka, mun nimi on Petteri. Pidätkö sä yleensä täällä YouTubessa enemmän tämmöisistä synkemmistä videoista vai sitten jostain iloisista hömppävideoista? Tai ei niin ole pakko olla edes hömppää. Mä itse funtsin tätä aika paljon, kun mä tein tätä videota, ja tulin kyllä siihen lopputulokseen, että mä useimmiten katon tubesta jotain vähän synkempää materiaalia, mutta tietysti välillä pitää sitten vastapainoksi olla myös jotain iloista. Tää tosin silloin, kun mä en itse opiskele mitään tältä tubesta, koska ehkä 90% siitä ajasta, mitä mä itse käytän YouTubeen, on sitä, että mä yritän opiskella jotain uutta ja usein aika ihmeellistäkin. Jos säkin haluat oppia joka viikko jotain uutta, niin laita mun YouTube-kanava tilaukseen. Mä pyrin sammuttamaan sun tiedonjanon mahdollisimman hyvin. Kivun mittaaminen on ongelmallista ja perustuu aina viime kädessä ihmisen omaan subjektiiviseen kokemukseen. Kipua on kuitenkin pyritty mittaamaan jo vuosikymmenten ajan. Tähän on käytetty esimerkiksi toiminnallista magneettikuvausta, joka on lääketieteellinen kuvantamismenetelmä, jolla tutkitaan aivojen toimintaa. Tämän lisäksi elimistö tuottaa kivun aikana ja ennen kipua tämmöisiä aivovälittäjäaineita. Näitä välittäjäaineita sitten tämmöiset koulutetut kipukoirat pystyy haistamaan. Aika uskomatonta. Olisi voinutkin kouluttaa tuosta meidän Dylanista kipukoiran, tai no, ehkä ei kuitenkaan. Kivun laatu tuottaa erilaisia välittäjäaineita. Nämä aivojen välittäjäaineet on siis erilaisia hermoja tulehduskivussa. Kipua on pyritty mittaamaan myös niin kutsutulla dolorimetrillä, joka on laite, jolla mitataan kipukynnystä ja kivun sietokykyä. Tämä laite kohdistaa tasaista painetta, lämpöä ja sähköstimulaatiota jollekin kehon alueelle. Tämän pohjalta sitten määritellään se taso, että mikä määrä lämpöä, painetta tai sähköä saa aikaan tämän kivun tuntemuksen. Tässäkin menetelmässä siis päädytään lopulta siihen ihmisen omaan kokemukseen. Yhdysvaltalaisen aikakauslehti The Atlanticin mukaan suurin osa kuolemista on kivuttomia. Tämä johtuu ensisijaisesti siihen, että kun ihminen lähestyy kuolemaan, niin hän muuttuu tämmöiseen aktiiviseen kuolemantilaan. Jos oot joskus ollut vierellä, kun joku läheinen ihminen on kuollut, oot ehkä huomannut sen hetken, jolloin kuoleva ihminen rentoutuu ja näyttää olevan hyvinkin rauhallinen. Mutta te ette klikannut tätä videota auki sen takia, että te haluaisitte pohtia rauhallista ja miellyttävää kuolemaa. Te haluatte tietää, mitkä on ne kivuliaimmat tavat poistua tästä maailmasta. Tähän väliin semmoinen huomio, että tästä aiheesta löytyy kyllä valtavasti tietoa, mutta tämän tiedon sisältö vaihtelee jonkun verran. Mä pyrinkin valkkaan tähän videolle ne kuolemat, jotka toistuu useammassa lähteessä. Lisäksi kuten mä jo aikaisemmin mainitsin, niin ihminen todella pystyy aiheuttamaan toiselle ihmiselle todella kivuliaita kuolemia. Tällä videolla mä kuitenkin keskityn sellaisiin kuolemiin, jotka voi syntyä ilman jonkun toisen ihmisen harjoittamaa kidutusta. Useimmat meistä ajattelee, että hukkuminen on melko kivuton tapa kuolla. Tää ei kuitenkaan useimmiten pidä paikkaansa. Medical Daily-lehden mukaan hukkuminen on tosiasiassa hyvinkin kivuliasta. Tää johtuu pääosin siitä, että kun me joudutaan olensia veden alla, niin me aletaan pakonomaisesti hyperventiloida. Maan pinnalla hyperventilaatio eli liikahengitys tarkoittaa tilannetta, jossa henkilö hengittää enemmän kuin elimistön tarvitseman kaasujen vaihdon vuoksi olisi tarpeellista.
Veden alla tämä hyperventilaatio sitten johtaa siihen, että me vedetään meidän keuhkoihin valtavat määrät vettä, joka sitten johtaa kurkun pään ja äänihuulien kouristeluun. Ihmiset, jotka on selvinnyt sieltä veden alta maan pinnalle, on kertonut, että veden vetäminen keuhkoon aiheuttaa vielä todella pitkään kipuja vielä senkin jälkeen, kun ihminen on päässyt takaisin maan pinnalle. Hukkumisen tuskallisuutta lisää myös se tosiseikka, että kun me joudutaan olemaan veden alla, niin meidät valtaa nopeasti todella suuri paniikki. Lopulta kuitenkin hukkuessa käy niin, että aivot ei enää yksinkertaisesti toimi ilman happea ja siitä seuraa pyörtyminen. Tämän jälkeen sä et enää tunne mitään. Roviolla polttaminen on vanha telotustapa, jossa ihminen sidotaan tämmöiseen paaluun tai puukasan päälle, joka sitten sytytetään tuleen. Ennen vanhaan roviolla poltettiin esimerkiksi noitia tai muuten vain vääräuskoisia. Keskiällä tätä telotustapaa käytettiin myös sellaisiin henkilöihin, jotka oli itse tappanut jonkun toisen henkilön polttamalla. Euroopassa noitavainojen aikaan 1450-1750 40-50,000 syytöntä naista poltettiin elävänä, koska heidän ajateltiin olevan noitia. Meillä kaikilla on varmaan edes jonkinlainen kokemus jonkin asteisesta palovammasta. Itellä tällainen tapaus oli aivan muutama päivä sitten. Mä nimittäin ajattelin, että eihän sitä patakinnasta tarvii, jos se uunin lämpötila on vaan vähän reilu 100 astetta. No, ehkä olisi tarvinnut sillä ihopalorakkuloille. Oli muuten hiton pitkä ja tuskainen olo todella pitkään, mutta tyhmästä päästä kärsii koko ruumis. Palataan nyt kuitenkin takaisin liekeistä aiheutuvaan kuolemaan. Paras tapa tällöin on kuolla näihin palokaasuihin, jonka syntyy niin kuin tämän palamisen seurauksena. Tällöin kuolema tulee parissa minuutissa. Mitä pienempi liekki on, sitä tuskallisempi kuolema on edessä. Homma menee niin, että kun jostain kohtaa se palaminen on edennyt niin pitkälle, että myös hermot on palannut, niin sen jälkeen siinä kohtaa kehoa ei tunne enää mitään. Ongelma on kuitenkin siinä, että kaikki kehon osat eivät pala yhtä aikaa. Tuska siis siirtyy jonnekin muualle. The Guardian-lehden mukaan tuskallisinta kipu on siinä kohtaa, kun ihon uloin kerros palaa. On vielä mainittava muutama sana itsesytynnästä eli spontaanista itsesyttymisestä. Kyseessä on tämmöinen aika erikoinen oletettu ilmiö, jossa ihminen syttyisi palamaan ilman mitään ulkoista tekijää. Tähän kuulostaa aika erikoiselta ainakin mun mielestä. Vaikka väitetysti tämän kaltaisia tapauksia onkin historian saatossa ollut, niin todellisuudessa ihminen ei voi syttyä itsestään palamaan. Ihmiskehon ainoat palavat aineet on rasvakudoksessa oleva rasva ja sitten metaanikaasu. Uusimman teorian mukaan tämmöinen spontaani itsesytyntä syntyisi tämmöisessä ketoositilassa ja silloin, kun siinä syntyy asetonia. Jos ketoosi ei tuttu, niin kyseessä on aineenvaihdunnan tila, jossa muun muassa rasvahapoista muodostettujen ketoaineiden pitoisuus veressä on koholla. Ketoosi voi syntyä paastoamisen seurauksena ja nykyään monet tämmöiset dietitkin perustuu ketoosiin. Todellisuudessa tääkään ei kuitenkaan selitä sitä spontaania itsesyttymistä. Mäkipellon Ville on tehnyt tästä todella mielenkiintoisen YouTube-videon, eli jos tää aihe kiinnostaa enemmän, niin mä suosittelen ehdottomasti meneen kattoon ton videon. Linkki siihen löytyy tuttuun tapaan kuvauskentästä. Noin puolella syöpää sairastavista on kipua ja kaikki syövät voi aiheuttaa kipua. Yleisesti erittäin kivuliaana syöpätyyppinä on pidetty parantumatonta haimasyöpää. Syöpäkipu voi johtua monestakin eri asiasta. Esimerkiksi kasvain voi painaa selkäydintä tai sitten sädehoidosta ja leikkauksesta voi syntyä kipua. Tämän lisäksi useimmat syövät aiheuttaa ainakin jonkin asteisia hermokipuja. Haimasyövän kivuliaisuus johtuu pääosin siitä, että tuolloin se kasvain tunkeutuu sieltä haimasta lähellä oleviin hermosoluihin ja painaa sitten niitä. Tämän seurauksena haimasyöpäpotilaalla on usein todella voimakkaita vatsa- ja selkäkipuja. Lisäksi haimasyöpä voi johtaa suoliston tukkeutumiseen, joka on totta kai myös todella tuskallista. Haimasyöpä on muutenkin aika ongelmallinen syöpätyyppi, sillä noin 80% näistä syövistä havaitaan vasta siinä vaiheessa, kun näitä edellä mainittuja kipuja ilmenee. Tässä vaiheessa on hyvin harvoin, jos koskaan, enää mahdollisuutta parantua.
Säteilysairaus on seurausta lyhyessä ajassa saadusta suuresta määrästä ionisoivaa säteilyä. Ionisoiva säteily on sellaista säteilyä, jolla on riittävästi energiaa irrottamaan säteilyn kohteeksi joutuvan aineen atomeista elektroneja tai rikkomaan sen aineen molekyylejä. Säteilysairauksen seurauksena ihminen kärsii tämmöisestä laaja-alaisesta solutuhosta. Nämä muuntuneet solut voi sitten myöhemmin kehittyä syöväksi. Tarkemmin säteily vaikuttaa solun perinnölliseen ainekseen eli kromosomeihin ja niissä olevaan DNAhan. Säteilyn ja siitä seuranneen säteilysairauden pelottavuutta lisää se tosiseikka, että sä et pysty näkemään säteilyä tai muutenkaan aistin sitä millään tavalla. Sä voit siis esimerkiksi seistä sun makuuhuoneessa, jossa on radioaktiivista säteilyä, mutta sä et huomaa sitä ennen kuin sun kehossa alkaa tuhoutua tämän säteilyn seurauksena. Säteilysairauden vakavuus riippuu ihmisen saamasta ekvivalenttiannoksesta. Ekvivalenttiannoksella kuvataan ionisoivan säteilyn aiheuttamaa säteilyannosta ja ennen kaikkea sen biologisia vaikutuksia. Ekvivalenttiannoksen SI-järjestelmän mukainen yksikkö on sievert. Esimerkiksi jos tämä ekvivalenttiannos on 2-3 sieverttiä, niin siitä seuraa jatkuvaa pahoinvointia ja oksentelua muutaman päivän ajan. Tämän jälkeen on edessä viikosta kahteen kestävä tämmöinen vähän rauhallisempi vaihe, kunnes taas tauti pahenee ja esimerkiksi hiukset ja muut ihokarvat alkaa lähteä. Tässä vaiheessa myös valkosolujen määrä romahtaa ja siitä seuraa suuri infektioriski. Tämän säteilyannoksen saatuaan 35% potilaista kuolee kuukauden sisällä. Jos annos on 6-10 sieverttiä, luuydin tuhoutuu lähes täysin ja suolisto kärsii vakavia vaurioita. Tällöinkin alussa on tämmöinen voimakas akuutti vaihe, josta seuraa sitten tämmöinen 5-10 päivää kestävä lähes oireeton vaihe. Tän jälkeen potilas kuolee infektioihin tai sisäiseen verenvuotoon. Kukaan tämmöisen säteilyannoksen saaneista potilaista ei ole elossa enää 2 viikon jälkeen. Kun ekvivalenttiannos on 50-80 sieverttiä, henkilö vaipuu koomaan lähes välittömästi ja kuolema seuraa muutamassa tunnissa hermoston toiminnan lakkautuessa. Jos annos on yli 80 sieverttiä, niin henkilö käytännössä kuolee välittömästi. Varsinaista hoitoa säteilysairauteen ei valitettavasti ole olemassa. Kireä paukkupakkanen ei ole leikin asia. Suomessakin paleltuu kuoliaaksi kymmeniä ihmisiä joka vuosi. Erityisen vaarallista paleltuminen on heikkokuntoisille, kroonisesti sairaille tai vanhuksille. Paleltumisen riski kasvaa todella jyrkästi, kun lämpötila on alle 22 astetta. Tuuli lisää voimakkaasti pakkasen purevuutta, jota usein ei kuitenkaan osata ottaa ainakaan tarpeeksi hyvin huomioon. Yleisesti ajatellaan, tai ainakin mä oon useasti kuullut, että paleltuminen olisi verrattain tämmöinen kivuton tapa lähteä tästä maailmasta, ja sitä verrataan yleensä tämmöiseen nukahtamiseen. Todellisuudessa tämä unelias vaihe on hypotermian toinen vaihe, jonka jälkeen se kuolema sitten tulee. Hypotermialla siis tarkoitetaan normaalin ruumiinlämmön laskua ja tästä aiheutuvia muutoksia elimistössä. Ennen kuin tämä uneliaisuus valtaa mieleen, niin edessä on kuitenkin todella kivulias vaihe, kun elimistö yrittää vimmatusti tuottaa lämpöä. Kun tämä ei onnistu, niin lihakset jäykistyy ja raajoissa tuntuu todella polttavaa kipua. Tässä vaiheessa ihminen myös yleensä menettää käsityksensä ympäristöstä ja käyttäytyy muutenkin todella sekavasti. Hypotermiasta kärsivä ihminen saattaakin jostain kumman syystä ajatella, että hänellä on todella kuuma ja ruveta riisumaan omia vaatteitaan, vaikka pakkasta on todella paljon. Tähän väliin on mainittava, että olen tehnyt videon vuoden 1996 Mount Everestillä tapahtuneesta todella vakavasta katastrofista ja tässä hypotermia oli todellakin läsnä. Kun pahasti paleltunut ihminen yrittää liikutella raajoja, niissä oleva kylmä veri lähtee liikkeelle ja päätyy lopulta sydämeen jäähdyttäen sydänlihasta. Tästä voi seurata sydämen kammiovärinä. Kammiovärinässä sydämen kammiot ovat nimensä mukaisesti värinätilassa. Veri ei virtaa lainkaan eteenpäin, sillä sydän ei supistu. Jatkuessaan kammiovärinä johtaa 10-15 minuutin kuluttua sydämen pysähtymiseen ja kuolemaan. Tällaista tilaa kutsutaan jälkijäähtymiseksi. Jos näin ei kuitenkaan käy, niin se unelias vaihe tulee sieltä, jonka jälkeen menettää tajunnan ja lopulta kuolee. Vaikka tämä ei välttämättä tunnukaan enää miltään, niin nämä hypotermian edelliset vaiheet tekee paleltumisesta todella kivuliaan tavan kuolla.
Sydäninfarkti on äkillisen hapenpuutteen aiheuttama vaurio sydänlihaksessa. Sen tyypillinen aiheuttaja on sepelvaltimotaudista johtuva sepelvaltimoiden tukos. Kaikki sydänkohtaukset ei ole kivuliaita ja on myös kohtauksia, jotka on käytännössä kivuttomia ja niitä onkin aika vaikea sitten tunnistaa. Pääsääntöisesti sydäninfarkti aiheuttaa äkillistä ja hyvin voimakasta puristavaa kipua, joka tuntuu tyypillisesti laaja-alaisesti rintalastan takana. Kipu voi myös säteillä olkavarsiin, selkään ja jopa leukaperiin. Kova kipu nostaa usein sydänkohtauksen saaneille kylmän hien ja aiheuttaa todella kovaa pahoinvointia. Liikkuminen ei yleensä helpota näitä oireita, vaan voi jopa vaan pahentaa niitä. Sydänkohtauksessa esiintyy myös usein pääoireita, joita ovat pahoinvointi, heikotus, raskas, epämiellyttävä olo ja toi edellä mainittu hikisyys. Pahin sydänkohtauksen aiheuttamista rytmihäiriöistä on tuo jo edellisessäkin kohdassa mainittu kammiovärinä. Silloin siis sydämen pumppaustoiminto pysähtyy kokonaan ja seurauksena on välitön tajuttomuus ja kuolema. Mä oon tehnyt kokonaisen videon sydänkohtauksesta ja siihen liittyvistä asioista, joten jos tää aihe kiinnostaa sua enemmän, niin suosittelen ehdottomasti kattoon ton videon. Linkki kuvauskentässä. Termillä dekompressio viitataan tässä dekompressio- eli sukeltajan tautiin. Alhaisissa syvyyksissä sukeltajat joutuu hengittämään paineilmaa, joka sisältää paljon enemmän happia typpimolekyylejä kuin täällä maan pinnalla. Sukeltajan tauti aiheutuu paineen nopeasta alenemisesta sukeltajan noustessa liian nopeata syvältä vedestä pintaan. Tämän seurauksena on kaasujen ja etenkin typen kupliminen veressä ja kudoksissa. Tästä puolestaan sitten seuraa hengenvaarallisia hermostollisia oireita. Sukeltajan tautia voi esiintyä eri vakavuusasteilla ja ihminen voi ihan hyvin myös parantua siitä varsinkin kun nykyään on olemassa tämmöisiä painekammioita, jossa tätä tautia voidaan hoitaa. Mä itse muistan, kun mä suoritin sukelluskortin Belisessä joskus ehkä vuonna 2006, niin tästä aiheesta puhuttiin todella paljon sillä sukelluskurssilla. Mitä vakavammasta sukeltajan taudista on kysymys, sitä kivuliaampi se on. Ihmiset, jotka on kärsinyt tästä vakavasta sukeltajataudista ja tullut sit maan pinnalle eikä ole päässyt tänne painekammiohoitoon, on kuvaillut sitä tilaa sillain, että keuhkoja poltettaisiin sisältäpäin. Tämä painekammiohoito perustuu siihen, että silloin moninkertaistetaan kudosten hapettumista, korjataan sukeltajataudin näitä oireita ja estetään pysyvien vaurioiden syntymistä. Jos pääsyä painekammioon ei ole tarjolla ja kyseessä on tämä vakava sukeltajan tauti, niin kuolema on hidas ja erittäin kivulias. Hallitsematon dekompressio tarkoittaa tilannetta, jossain suljetussa tilassa tapahtuu äkillinen ja suuri paineenlasku. Tällainen suljettu tila on esimerkiksi lentokoneen matkustamo tai edellä mainittu painekammio. Tilanne, jossa paine alenee hallitsemattomasti, johtuu lähes aina ihmisen tekemästä virheestä, jostain teknisestä viasta tai sitten esimerkiksi siitä, kun lentokone törmää johonkin. Jos tämä valtava paineenlasku tapahtuu alle sekunnissa, niin ihminen käytännössä räjähtää sisältäpäin. Ei kuulosta miltään kauhean mukavalta. Toisten ihmisten lisäksi myös monet eläimet voi aiheuttaa ihmiselle todella kivuliaita kuolemia. Nyt mä kerron teille Boomslang käärmeestä, joka on tarhakäärmeiden heimoon kuuluva iso afrikkalainen käärmelaji. Niitä pidettiin pitkään ihmisille harmittomina, kunnes vuonna 1957 herpetologi Carl Smith kuoli kyseisen käärmeen puremaan. Tämä valheellinen kuva Boomslang käärmeen harmittomuudesta perustuu siihen, että tämä käärmelaji ei käyttäydy kauhean aggressiivisesti ihmistä kohtaan ja tämän takia näitä myrkytystapauksiakin on ollut verrattain vähän. Kuitenkin Boomslang käärmeen myrkky on yksi tappavimmista myrkyistä, mitä ihminen voi kohdata. Kyseinen myrkky aiheuttaa ihmiselle verenvuotoa ja todella pieni määrä riittää tappamaan ihmisen. Käärmeen myrkky saa kehon muodostamaan paljon pieniä verenhyytymiä, joka johtaa sitten siihen, että näitä veren hyytymistekijöitä ei ole paikalla tarpeeksi hyydyttämään käärmeen myrkyn aiheuttamaa verenvuotoa. Tällöin seurauksena on hyvin voimakas verenvuoto niin kehon sisälle kuin uloskin päin. Tämä myrkky aiheuttaa ihmiselle myös todella korkean kuumeen ja pahoinvoinnin sekä tämmöisen hallitsemattoman vapinaan. Jos muuten haluat video jostain muista tappavista ja vaarallisista eläimistä, niin kerro se tuolla kommenttikentässä. Ja totta kai muista pistää kanava tilaukseen ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!